ikinä jännittäväksi. Kävin just ihan hakemassa 10 eurolla safkaa kaupasta. Ja meikä olisi tarkoitus vähän maistella nyt tämän illan aikana tässä, koska ei. Taipaan kaupat on täynnä niin erikoista tavaraa. Siis semmoista, mitä suomalainen mies ei ole tottunut näkemään kaupassa. Tosi erikoista, niin katsotaanhan mitä täältä tulee. Tämmöiset setit sain kympille. Tehdään sille, että meikä maistan jokaista aina palasen ja annan tuomion. Onpa mielenkiintoinen. Tää on vähän niinku siis leipä. Tää on sisällä niinku... Tää on muuten helvetin hyvää. Täällä on tonnikala ja jotakin systeemiä sisällä. Seuraavana meillä on vuorossa kananmuna. Valmiiksi keitetty kananmuna. Oo, onpa valkoinen. Paljon valkoisempi kuin Suomessa. Ihan maistuu thaimaalaisen kananmunimalta kananmunalta kyllä. Joo, tosi hyvä ja säyttävä. Pakko pitää pikku taukoja tässä vaiheessa. Hey, what happened? Havaii kinkku pizza. Erittäin pehmeä koostumus kyllä ja makuukin on ihan niinku thaimaalainen olisi tehnyt, että ei huono. Tää ei oo huono. Ei maistu semmoiselta ruotsalaiselta kumilätyltä. Mitä saaria niin suomalaisille myy suomalaisena. Ei kai se on ihan suomalaista, mutta... Banaani, soija, maito. Sääavautus nätisti. Tää on muuten hyvä. Tää ei oo huono. Herranjestas, tosi makee. Katotahan mitä siellä on asiaa. Hello. Look who's here. Siis mitä hitsiä, se on tuolla pöydän sisällä. Kierropask. Joo, jepusotti pilari. Nämä thaimaalaiset melko jekuttelijoita myös. Ei mitään, siirrytään seuraamaan. Olipa kerrassaan herkullinen, ei voi muuta kuin suositella banaaninmakuista soijamaitoa. Usko, että kaikki muutkin on vähintään yhtä hyviä. Tai tämä kyllä banaani on yleensä paras. Se on siinä. Sitten tämmönen on, tämmösen myös. Tämä otin jo aikaisemmin testin. Tämä on tosi erikoinen tämä juoma kyllä. Testi on paha mennä sanomaan, että onko hyvä vai huono. Ihan hyvä loppuunsa, mutta sitten tämä on täynnä siis vähän niinku semmosia outoja. Tämä on täynnä vähän niinku makeita mandariinin palasia. Vähän jopa ehkä sokeellisia. En tiedä. Ihan jees. Ei tämäkään huono oo. Tää ei oo huono. Kato. Ei kato. Se on maudomato. Alkaa pikkuhiljaa. No höpö mitään eikä ala. Kyllä tässä alkaa täyttyä. Ei voi muuta sanoa. Mitähän seuraavaksi? Voin sanoa, että nyt mä alkaa mennä pikkuhiljaa yli jo tämä touhu, mutta testataan vielä tämmönen Tämä on niin kivan näköinen, tässä on niin merilevä lehti ja sitten jotakin siellä sisällä, katsotaan. Wow. Tämä ei mennyt nyt ihan niin kuin elokuvissa, mutta jotenkin näen hänen sitä syö. Oikein hyvä. Loistavaa riisiä ja lohtoa välissä. Ei voi mennä pieleen, mutta nyt on kyllä niin täynnä jo, että tämän jälkeen mä käyn räjäämään. Oho, väärinpäinkö mä? Hehehe. Veikkasin. Palataan. Varmaan jatketaan huomenna kyllä valitettavasti. En nyt ei pysty enää. No tuli tämmönen vielä testattua. Oikein hyvä. Tämä on niinku teejuoma. Teetä ja pikkusen makeutta. Oikein hyvä. Freesi. Tuossa ensimmäistä kertaa elämässäni hieronnassa ja voin sanoa, että oli kyllä melko olo on niinku uudella miehellä.